Tää tehdään broileria uunipussissa ja jälkiruoksi sille vielä sitten tuollainen kevyt mansikka-omena-rahka. Ja tämän pussin käyttö on aika yksinkertainen. Leikkaatte kahdesta kohtaa tämän pussin auki. Sisältä löytyy paistopussia ja sulkia. Ja tämän jälkeen vielä tästä puolivälistä sitten uudestaan avaatte tämän pussin. Niin täällä sisällä on sitten tämä varsinainen mausteseos. Eli saadaan se kypsennysastia ja mausteet helposti samasta pussista ja tästä tulee 4 hengen annos. Ja nyt siirrytään broilerikäsittelyyn. Nämä linnut voi sitten puolittaa tai koipireisi, jos haluaa, on välttämätön se ei ole, mutta menee ehkä vähän helpommin tuohon pussiin ja helpommin käsitellä sitten. Ihan tämmöisellä lintusaksilla tuosta nivelten kohdalta leikkaatte puoliksi. Näin. Sitten laitetaan vielä viimeinen koipi tuonne paistopussiin. Ja nyt näitä makuja löytyy 3 eri vaihtoehtoa, mutta mä käytän tänään tällaista paprikalla maustettua mausteseosta. Mausteet tänne sisälle. Sitten aloitetaan ravistelemaan. Näin me saadaan kauniisti tasaisesti tämä mausteseos tähän pintaan. Nyt sitten suljetaan tällä pakkauksessa olevalla sulkimella tämä suuaukko. Sitten meiltä oikeastaan puuttuu enää yksi homma. Ja se on se, että täältä pitää tästä pussista vapautua höyryä kypsennyksen aikana. Leikataan tuonne kulmaan vielä pieni aukko, niin höyry vapautuu. Nyt viedään 175 asteeseen ja noin tunti. Ja kannattaa katsoa, että paistopussi ei kosketa uuniin noita reunamia, koska muuten se palaa sinne kiinni. Se on pieni, mutta tärkeä asia. Nyt kun meillä tuolla broileri kypsyy uunissa, niin on hyvä hetki sitten tehdä jälkiruokaa. Tämä kevyt rahkaversio, mikä mä nyt teen, on kyllä ihan erinomainen. Aika usein tulee tehty itsekin tätä raastettavaa omppua. Ja tämän jälkeen sitten tämän omenan seuraksi, niin meillä on pakaste mansikoita. Ja sitten joukko tulee rahkaa, hienoa sokeria, maustetaan vähän vaniliinisokerilla ja pieni tilkka maitoa. Sitten kaikkia nyt sekaisin ja nautitaan. Laitetaan vähän lisäkkeitä vielä tuohon broilerin koivelle. Ja nyt kun on pussissa kypsynyt tosi mehukas se broileri, mulla on tää vähän riisiä ja kasviksia, mango chutney vielä kruunaa tämän aterian. Tällaiset herkut tehtiin tänään ja huomenna jatketaan. Moi moi!